loppukin melkein loppu ja niin edespäin, mutta autokatsastus löytyi. Se olikin täällä ihan Ideaparkin kulmalla. Autokatsastus löytyi. Akkukin alkaa olemaan melkein tyhmä ja tyhjä. Nyt me mennään samaan täältä, että saatasko me täältä itsellemme aikaa. Nyt päästiin tänne. Tänne on tämmönen tosiaan ilmestynyt tämmönen paikka jostain syystä. Tiedä sitten mikä on siinä, mutta onpahan nyt vaan ilmestynyt tämmönenkin paikka. Jaha, akkukin melkein tyhjä, että mutta eiköhän me tästä selvitä siihen asti, että päästään tänne. Kyllä ihan uutuutta on kiiltävä paikka. Paljon täällä oltukaan. Tänne menemme.